Se ei kestä sitä esimerkiksi sitä, että kun Mieltä, että se on ollut pari koiraa, jotka on ollut jännittäjiä. Peli on menetetty. Se ei kestä sitä murahtamista. Niin ehkä tarvitsekaan liikaa. Koira. Niin. Kun meillä ei aina kohta ne kemiat tuu. Niin. Kato kun mä ärähdän sitten, että perhana nyt. Ei. Mut se on paljon samalla kuin Rene. Kati, pystytkö sä aukaseen ton sateenvarjon? Kun rupes satamaan, ettei tää kastu tää Tiinan kamera. Ei mut siitä pääsi eroon. Vähän luonnetta. Mä ennemmin tässä nätisti kerran hänen suoraan pitkin. Elikkä kun hän menee reunassa, hän saa hakea sitä voimaa, mutta hän ei saa ryntäillä tänne keskelle. Elikkä menkää vaan riippaasti reunaa pitkin ja kehut rauhassa. Et vaikka tavallaan taluttimessa jarruttaa tai vaikka mä täällä blokkaan reunemmassa, niin kehuu silti, että hyvä, kyllä sä saat yrittää. Yritä vaan, mutta me vaan kerrotaan, että se on kuitenkin hanskaa kätteen.